No niin, nyt päästiin tänne paikan päälle. Nyt ollaan sitten, käytiin Maahinen nyppäsemässä Isokalan panimolta Saisoni, 6-volttinen, yllättävän raikas Saisoni. Se otettiin täyteen oikein tossa. Kyllä tästä lähtee. Sitten katselin, tuossa on helvetin hyvät burgeritarjoamiset taas täällä. Sehän meille passaa saakkeli siinä. Ja eikö me tämän jälkeen niin sitten käydään norjalaiset koen pohjasta. Että kyllä meillä tässä piisaa. Ja jos on liian semmoista oikein vahvaa, niin otetaan sitten toi pieni, pikku, pienellä setillä sitten toi peitti. Mennä liian, mutta voi tulla nouta ja saakeli siinä. Katsotaan, jos ollaan nyt tässä mitä ollaan, ja jos sitten vaikka tuonne Henkan pupiin voisi mennä piipahtaa kanssa, niin kuin tuolla pienimuotoisesti. Siinä mulla on käteistä mukana vielä ihan varmuudellaan. Siinä samalla niin ei tarvii kaikkea vinguttaa kortilla. Täältä pohjalta.